tervetuloa kanavalle. Kelank toimeentulotuki kasautuu maahanmuuttajille Espossa ja Vantaalla. Osuus suurempi kuin Helsingissä. Vieraskielisten osuus perustoimeentulotuen sijasta on pääkaupunkiseudulla kasvanut. Korkein osuus on Espossa. Kuvituskuva Juha, kuva Juhana ja Eri Pääkaupunkiseudulla toimeentulo- ja asumispäätöksistä huomattavan suurin osa tehdään muille kuin suomea tai ruotsia äidinkielenä puhuville. Korkein osuus on Espoossa, mutta myös Helsingissä ja Vantaalla vieraskieliset ovat yli- ja edustettuna toimeentulotukiasiakkaissa. Kertovat Kelan tuoleet tiedot. Tilastot. Espoossa ja Kauniaisissa oli viime vuonna Kelan mukaan 17 638 toimeentuloasiakasta, josta 38,9 prosenttia puhui äidinkielenä jotain muuta kuin suomea tai ruotsia. Vantaalla vastaava luku oli 35,9 prosenttia yhteensä 18 722 asiakkaista, ja Helsingissä 31,3 prosenttia yhteensä 54 033 asiakkaasta. Koko pääkaupunkiseudun toimeentulon asiakkaista 33,7 prosenttia oli vieraskielisiä. Luvut ovat huomattavan korkeita, sillä espoolaisista ja helsikiläisistä vieraskielisiä 13,5 prosenttia, ja vantaalaisista 14,4 prosenttia. Vieraskielisten osuus toimeentulotuen saajista on myös kasvanut nopeasti. Vuonna 2010 heidän osuutensa Helsingin toimeentulon oli 27 prosenttia. Toimeentulotuksen päätöksen määrässä vieraskielisten ja yliedustus näkyy jonkin verran voimakkaampana. Espossa ja Kauniaisessa se oli viime vuonna 43 prosenttia. Helsingissä 34,6 ja Vantaalla 8,7 prosenttia. Suurimmat vieraskielisten ryhmät toimeentulotukipäätöksissä ovat Kelan tilastojen mukaan Venäjän, Arabian, Somalian ja Vironkieliset. Anteeksi. Vertailua hankaloittaa kuitenkin se, että vieraskielisessä tuki asiakkaista yli 10 prosenttia eri ei ole tilastoitu. Vieraskielisten osuus korostuu myös viime vuoden asumistukipäätöksissä myös loivempana kuin toimeentulotuessa. Koko pääkaupunkiseudulla asumistukiasiakkaista 26,2 prosenttia puhuu eri muuta kuin suomea ja ruotsia. Helsingissä luku oli 24,3 prosenttia, Vantaalla 30,3 prosenttia ja Espoossa 28,5 prosenttia. Vieraskielisten määrä kasvaa nopeasti ja pääkaupunkiseudulla ja esimerkiksi Espoossa ennustaan 26 prosentin puhuvan vuonna 2030 äidinkielenä muuta kuin suomea ja ruotsia. Ja toi on sataprosenttisen vitun täysin väärin. Niin, jos Suomessa massa, massa ihmistä puhuu 2030 vittu muuta kuin suomea, niin eiköhän Suomi on mennyt päin vittua silloin. Koko Suomessa vieraskielisiä on nyt 6,6 prosenttia. Kelan tilastojen mukaan viime vuonna maassa toimeentulutukki asiakkaista oli muita kuin suomea tai ruotsinkielisiä 18,7 prosenttia. Asumistukiasiakkaista vieraskielisiä oli 13,3 prosenttia. Kelan maksiman perustoimeentulotukea sai loka joulukuussa Helsingissä keskimäärin 39 000, Vantaalla 15 000 ja Espoossa 14 100 henkilöä kuukaudessa. Lisäksi kaupunkien, kaupunkien maksamaa täydentävä tai ehkäisyä toimintatukea saa Helsingissä keskimäärin 9400, Espoossa 2900 ja Vantaalla 2600 asiakasta. Helsingin kaupungin maahanmuuttajat työllisyysasioiden päällikkö Ilkka Haahtela muistuttaa, että muualle Suomeen sijoittuneet maahanmuuttajat muuttavat hyvin yleisesti pääkaupunkiseudulle. He muuttavat tänne muutaman vuoden viiveellä, koska heillä on täällä omat verkostonsa, sanoo Haahtela. Maahanmuuttajat ne eivät ole haastella mukaan työmarkkinoilla homo ja geeninen ryhmä. Osalla on hyvin puutteellinen koulutus ja työkokemus. Osalla on todella hyvä koulutus ja valmiudet. Kolmessa uusista yrityksistä on maahanmuuttajien perustamia. Tilastoissa aukkoja. No yllätys sinänsä. Toimeentulotokin päätöksessä saaneet tilastoidaan äidinkieli, mutta tilastoissa on hämmästyttävän isoja aukkoja. Viime vuonna pääkaupunkiseudulla oli 90 343 asiakasta, josta 30 356 puhui äidinkielellä muuta kuin Suomea tai Ruotsia. Heistä 9417 417 kohdalla ja tilastoissa ole kuitenkaan tarkkaa tietoa äidinkielestä. Lisäksi 3706 kohdalla äidinkieli on tiedossa, mutta sitä ei olla silti tilastoitu erikseen. Jopa esimerkiksi saksankielestä luetaan luokkaa muut kielet. Suurimmat ryhmät ovat pääkaupunkiseudulla venäläiset, arabit, virolaiset ja somalit. Toimeentulotakin kasautuu pääkaupunkiseudulla. Suomessa maksettiin viime vuonna perustoimeentulotukea kaikkinaan 722,1 miljoonaa euroa. Kolmas osa näistä menosta maksettiin pääkaupunkiseudulle. Kela maksoi perustoimeentulotukea vuoden mittaan 277 316 kotitaloudelle. Tuen saajia oli 402. 1564, joka on 7 prosenttia väestöstä. Kaupunkilaiset kunnat ja erityisesti pääkaupunkiseudun erottuvat perustoimintulotuen tilastoissa. Viime vuonna perustoimintulotuen saajista 29 prosenttia asui pääkaupunkiseudulla, jolla asuu 21 prosenttia Suomen väestöstä. Länsiväliä Vantaan, Sanomien sisarehti Helsingin uutiset kertoi, että viime syksynä että tulojen tulojen maksetaan myös ihmisten asumiskuluja. Helsingissä Kela maksoi toissa vuonna jo 12 600 asiakkaan kaikki asumismenot. Tyypillinen saajaryhmä on työttömät. Kesäkuussa vuokra menoin perustuomio tukea Helsingissä saaneista. 75 prosenttia oli työttömiä. <coughs> Kelan tilastoryhmä pääsuunnittelee Heidi Kampinen kommentoi HUlle tuolloin. Keskimääräinen kotitalouden vuoden aikana maksettu toimeentulotuki oli pääkaupunkiseudulla viime vuonna Kelan mukaan 3378 euroa. Koko maassa vastaava määrä oli 2744 euroa. Pääka pääkaupunkiseudulla perustoimutuuden tarve on usein jatkuvaa. 40 prosenttia tukea saavista kotitalouksista sai tukea viime vuonna vähintään yhdeksältä kuukaudelta, kun komaassa vastaava osuus oli noin kolma. No, aika naudettavaa. Kertokaa omat mielipiteitä, kommentoikaa, muistakaa tilaa tykkää jakaa.